Niin. No niin, eiköhän Mitä me vittua tapahtuu? se Mitä auto meni paskaksi. Joinataan meni? uudestaan tohon. Aivan järjetön desy. Mihin Mihin se se vittu räjähti? jää? Bugit se auto. Me kokeillaan nyt jipaat. Joo, jipataan uudestaan. Ei ollut mitään vihollista lähellä, se on tuhoutunut. En tiedä mihin. Se ajoi Jep. mä ajoin sen perään sen. Se tuli ihan järjetön desynkki ja se hyökkäsi vastaan tuleva sieltä. Ai jaa.